No niin, tää päivä olisi tarkoitus sitten jatkaa vähän vielä Volvon laittoa ja päästään puskurihommiin. Meillä on puskuri tänään valmiiksi ja tämä taas auto kiinni, sikäli mikäli vaan hommat menee niin kuin olisi tarkoitus ja eiköhän ne mene. Toihan se pahin kohta tosta on, kun se on ihan rikki ja hajalle ja revenne ja YMS. Puskurityömaan päivitystä, noin. Ja sitten tälle paskapuolelle. Siitä tulee täydellinen. Tuosta kun hio nuo pois, niin tuossa oli se kauhea vekki ja se oli rikki tuosta ja se oli täältä näin ja näin. Ja. Ihan pikku siisti kerros pondoa siihen ja valmis. Kyllä sit aika hyvän saiku kerta yksi kerros kitti ja piisas niinku just. Tässä ensimmäinen kerros vedetty ruiskukittiä siihen ja se täydellinen on, eikä se tule täydellinen, mutta on se nyt parempi ja tosiaan niin kuin toi puoli on nyt toi oijottu tosta. Kyllä sitä aika hyvä tuli niin kuin vertaa niin kuin toiseen puoleen, niin ei siinä sillä niin kuin valittamista ole, kun katsoo niin kuin täältäkin kulmasta, niin se onnistuu yllättävänkin hyvin. Jotta sormet paloo monta kertaa. Mutta sehän nyt on tässä hommassa niin kuin ihan tyypillistä, että sormet palaa useamman kerran. Seuraavaksi mä ajattelin, että tämän voisi entrata tämmöiseksi, mikä se on ollut. Tai no, tämähän kuuluisi olla niin kuin täyskrominen, mutta jotenkin toi musta keskiosa kuitenkin tuo semmoisen oman vivahteen tähän. Ja se on nyt tosiaan toi musta keskiosa vähän tollain niin kuin ikään kuin lähtenyt tosta kromista pois, niin se voisi merkin sit irrottaa ja vetää sen uudestaansa. Kuitenkin tää musta tuo tuohon semmoisen omanlaisen syvyytensä, vaikka se nyt ei kuulu semmoinen olla. Mutta ehkä, tai sitten mahdollisesti kun mä rupean sitä kiillottamahan, niin jos se rupeaa kiiltämään uudestaansa, niin katsotaan, millainen siitä tulee. Jotta siitä voi tulla itse asiassa ihan hyväkin, kun sen kiillottaa vain tai ottaa jonkun padapadan käteen ja sillä hinkkaa vettä ja patapataa ja päästään sillä menemään, niin mä luulen, että se tulee aika hyvä jo sellaisenaan. Mutta katsotaan, mitä sille keksitään, että vedetäänkö siihen uusi musta päälle vai tuota niin. Niin. Jätetäänkö tämmöiseksi? No joo, kyllä se päätin jatkaa sitä näkemystä, mitä ystäväni edellinen omistaja myöskin on nähnyt, jotta musta tuosta keskeltä ja kromireunat, jotta siis kaikista hienoina olisi semmoinen maskiminen ja se ollenkaan noita ritilöitä, että olisi vain tyhjä tavallaan, olisi pelkkä reunus. Mutta kuitenkin siinä on ihan kiva yksityiskohta toi Volvon merkki, joka on tuommoinen mustapohjainen. Niin sitten taas toisaalta niin, mutta ei sen näin, pistiin se tuollaisella puolikiiltävällä, niin se on liha jeessi. Ehkä näillä mennään eteenpäin tässä kohtaa. No joo, ja takaisin puskurityömaalle. Rupiaa tuo pinta olemaan semmonen, että niin saisi pikkuhiljaa vetää sitä pintavärin päälle. Että vielä mä ajattelin, että jos sen 600-tasolla vesihios ja sitten nasauttaus maalin päälle. Ei siitä kyllä aivan nyt peilikuva täydellistä tule, mutta on nyt ainakin parempi kuin mitä se oli. Tai en mä vielä tiedä, voi vittu vielä onnistua mokaamaankin sen pintamaalauksen. Se on aivan täysin mahdollista näillä aamulla, että se epäonnistuu täysin. Että mutta en mä tommosia rupia fiksailemaan tommosia naarmuja. Ne jää kiliven pohjan alle, niin ei oo mitään järkeä. Mutta niinku muuten se rupeaa olemaan ihan jees. No joo, siinä on nyt tehty tosiaan tämmönen pihamaalaus niin sanotusti. Tosta tuli itse asiassa kyllä aika hyvä. Yksi pieni muotovirhe siinä on hyvin näillä kohdilla, mutta vittu ihan sama. On se parempi kuin se mikä se oli, jotta. Sitten mä ajattelin vielä, että jos tämä nyt sitten
vetelis tästä vielä nyt, tietysti mä en tiedä kuinka se nyt, katsotaan kuinka se kiristyy tuo lakka, mutta se on nyt vähän tällainen aalto oleva tuo pinta, mutta ainakin että se on lakka täynnä, niin katsotaan miltä se näyttää kun se kiristyy, niin jos sille pitää jotakin tehdä, niin mä uskon että semmonen kevyt pieni 1500 vesihionta ja sen jälkeen kiillotus, niin se tulee aika saatana hyvä. Jotta, tai tulee niinku liikakin hyvä. Sen tarvitsee niin hyvä välttämättä olla. Sävystä en tiedä, onko se nyt sitten oikea vai väärä. Se saattaa olla, että se ei ihan nyt just ole se mitä on auto. Koska tuossa sävyssä oli semmonen juttu, että värikoodi on niin kuin 019, auton värikoodi, ja toi tää väri on nyt 19, niin en tiedä onko se oikein, mutta ainakin se vittu musta on, ja kyllä mä tein sellaisen koepalan pellihin ja mallasin sitä tuonne takakontin reunahan, niin kyllä se niin kuin siinä ainakin oli ihan jeppistä näköinen, että ainakin sinne päin. Näissä saatana 26 vuotta vanha autokin, niin yksi vitun sama, onko puskuri nyt vähän eri sävyä. No joo, se olisi siinä. Kiinni laitettuna. Hienosti vielä toistaiseksi kiiltää. ja tuota niin näin. Nyt on sitten hyvä. Ruvetaan laittamaan kilven pohjaa kiinni jo. Ja tällä taas tuli auto vähän eteenpäin. Sillä mua on niinku vituttanut toi puskuri. Varsinkin jos tää, niinku tää nurkka tästä, että se on niin karmea, niin on se nyt pieni siinä huomaa peilaa. Se ei oo ihan 100% hyvä, mutta itse mä sanon, että ei sitä 2 metrin päästä huomaa. Se tuli ihan hyvä. Ja sinänsä hyvä, että siis tämähän on vedetty spreillä. Mutta kun ei ole sponsorointia, niin en kerro spreistä muuta kuin että halpaa oli. Niin kuin sillä oikeasti halpaa. Olisin voinut jopa kertoakin, jos joku olisi maksanut sen. Ja sitten noin vähän on rikkinäinen toi sumari tossa, mutta kun toi sumaria nyt ei ollut varastossa, kun me yritin hakeen, niin mä ajattelin, että vittu minä ilotan sitä vaan vähän ja näin, niin kyllä se tuolla menee. Eipä sitä sumaria juuri siinä edes näe. Niin, tein sen tällä tavalla. Sitten seuraavaksi, mä en oikein tiedäkään. No joo. Onhan tässä takapuskurille pitäisi tehdä sama juttu, mutta takapuskuri nyt ei ole niin välttämätön kuin tää etupuskuri. Tää etupuskuri oli niin kamalan ruma. Noi pitäisi kans tilata noin tuohon päälle noin suojat noihin lasinpesurien kuppeihin, koska niitä ei enää tule, kun ei ne pyöri noin moottorit, niin ei ole mitään järkeä. Muutenkin nämä on ihan paskat, eihän ne ikinä ota edes todellisuudessa tuohon lyhtyyn pyyhkiä, niin ne on ihan yksi haistavuiton aubergine laittaa niitä siihen, ja on huonoja. Mut joo, siinä sopii taas olemaan yhtä vaihetta vaille enemmän valmis. No niin, puskuri on saatu kondikseen ja puskuri on saatu autoon kiinni. Se rupeaa pikkuhiljaa näyttää autolle ja puskurista tuli oikeasti ihan, saatan olla itse jopa ihan tyytyväinen. Seuraavaksi pitäisi laittaa noin muut asiat, mitä katsastukseen vaaditaan. Siellä ainakin on akku pitäisi jollain laittaa kiinni. Siellä tuli auton mukana semmoinen vitullinen rautahässäkkä, mutta se ei kuulu olla semmoisella, vaan se kuuluu olla semmoisella muoviklipsulla kiinni se akku. Ja sitä muoviklipsua pitää ruveta metsästä väliin jostain, mä en tiedä mistä mä sen löytäisin. Sekä sitten pitää katsoa valot ja sun muut, että ne saadaan siitä kontikseen, mutta katsotaan niitä sitten ensi kerralla. Mutta kiitoksia tästä, että olette mukana siirtaamassa tämän ja mahdollisesti ensi kerralla jotain muuta. Moi moi!